funktioiden fx on x toisen. Taas parabeli. Ja gx on eli juuri x rajaama äärellinen alue pyörähtää x ympäri. Laske syntyvän kappaleen tilaa. Tuo maininta tuolla tuo äärellinen alue, niin se on aina sen takia, että mä periaatteessa voin sitä saivarrella, jos lähtee tavallaan, no piirretäänpä toi. Tilanne. Katsotaan sitä just sitä saivartelua. Perusparapeli siinä ja sitten tuo neliöjuuri. Noin. Voihan sitä ajatella, että no joo, että rajaahan nämä tännekin jonkun alueen. Mutta eli tuo lähtee tonne ja tuo lähtee tonne ja nyt väliin syntyy tuommoinen ihme suppilo. Mutta kun eihän sillä ole mitään takarajaa täällä äärettömyydessä. Se ei ole äärellinen alue. Onhan se joku alue, mutta se ei ole äärellinen alue. Siksi käytetään tuota samaa muotoa tuosta äärellinen alue. Kaikki ymmärtää sitten, että no mitä siellä pitäisi suurin piirtein laskea. Joo, toi alue pyörähtää x-oksin ympäri. Eli tavallaan tämä punainen käyrä pyörähtää tänne näin. Voihan mä sitä tein vaikka peilikuva miinus. Eli juuri x. Se tulee niin kuin tänne näin. Saisinkohan mä vielä tuon värinkin samaksi punaiseksi. Ai että mä olin liekeissä. Noin. Ja sitten tietenkin toi vihreä alue pyörähtää. Sen, jos mä teen siitäkin peilikuvaa tähän mallikuvaan. Siitä vihreä sitten. Tämä on niin värisokia. Tästä saa aina kotonakin kuulla. Ei tuo, ei tuo. Olisiko se? Nyt se on epäottua, sovitaan näin. Ei se ole se, mutta no kuitenkin pointti siinä, että nämä muodostaa nyt yhdessä tämmöisen, kun nämä pyörii tuossa ropeilina tuon x-oksin ympäri, niin nämä muodostaa tämmöisen, no, jos katsotaan sivuutta, niin tämmöistä modernia designia olevan maljakon esimerkiksi. Tämä on se maljakon ulkopinta, tämä on se sisäpinta ja tämä valkoinen alue täällä on sitten se antto, tai ei maljakko vaan oikeastaan vaasi paremminkin, antto tila, mihin vaikka voisi laittaa hedelmiä tai jotakin nätisti pöydälle. Voisi feikata, että näitä hedelmiä syyvään tässä taloudessa sitten joskus. Mä oon kyllä surullisen kuuluisa tosta, että siitäkin saa aina kuulla, että mä en koskaan syö edelleen, että hirveen lihaa ja niin poispäin pääasiallisesti. Otetaan toi apuviiva vaikka katkoviivalla. No, vaan se jäi jumiin tuohon pistehommaan. Pitäis nyt niinku... Noin. Tuosta lähtee se vaasi, vaasin pohja. Tuohon se loppuu se vaasi. Lasketta tuon niinku tilavuus, että mitä siihen meni sitä valmistusmateriaalia, vaikka palasi jotain tai jotain kevytmetallia esimerkiksi. Ja tämähän näyttää aika selkeältä, että missä tämä taas loppuu. Tämä ei peleen kohtaisin testitehtävissä tai koetehtävissä olisi tämmöisiä nollasta yköiseen. Että et, kyllähän meillä sitten pitäisi laskea ne, niin kuin ne leikkauspisteet. Taas tämä homma, että mitkä on ne alarajat ja ylärajat. Käyrien leikkauspisteet. Eli selvitellään ne sitten. Ne pitäisi selvitellä ihan oikeasti niin kirjaamalla yhtälöksi, että milloin x toisen, millä x on arvolla. Funktio x toisen on yhtä kuin funktio 4 juuri x. Ja miten tämä sitten ratkaistaan, niin no vaikka sille, että otetaan tuosta 4 juurista eroon, no kiuttaa eroon korottamalla toiseen molemmin puolin
silloinhan tilanne on älyttömän jännittävä, että täällä x toiseen on neljänteen ja täällä on sitten x. Sitten x samalle puolelle. Neljännen asteen yhtälö. Mitä ei. Ja siitä se leviää tulon nollasäännöllä. Ensin tekijöihin jako ja kertolasku on nolla. Silloin kun jompikumpi kertojista on nolla, eli x on nolla, sieltä syntyy tuo ensimmäinen nollakohta. Tai sitten tuo x kolmanteen. Niin yksi on nolla. Ja siitä sitten saadaan, kun heitetään tuo miinus ykkönen toiselle puolelle, että x kolmatta on ykkönen ja otetaan kolmas juuri puolittaa. Ja sielläkin muistaakseni muuten kikkailua tässä. Tässä hommassa. Ja siitä se leviää, että x kakkonen on sitten kolmas juuri ykkösestä, mitä on korottu kolmalta, että on saatu ykkönen, niin varmaankin ykkönen. Eli kaksi nollakohtaa löytyy. Saatiin ratkaistua mistä mihin. Ja sitten se tärkein pointti tässä kahden käärin väliin jäävässä alueessa, eli ihan maalaisjärjellä. Että tässä tavallaan ajatellaan ensin, että tämä ylempänä kulkeva käyrä luo sen ulkopinnan. Ja sen ja x-akselin väliin jäävän tilaa uuden. Se tavallaan tekee semmoisen umpinaisen kupin siitä. Ja sitten kun siitä vähentää pois tämän vihreän käyrän ja x-akselin väliin jäävän pinta-ala, eli tämä valakosen täällä, tämän näin, niin sehän kovertaa sen tavallaan sen ontoksisen ja jättää sitten maan siihen laskuun nämä tänne sisälle jäävät alueet. Eli ihan niin kuin noissa pinta-aloissakin, niin ylempi käyrä miinus alempi käyrä. Ja sen tilavuus sitten. Eli voidaan laskea sitten käytännössä näin se tilavuus. I kertaa integraali mistä mihin 0-1. Mä nyt en tarvitse tätä mallikuvaa noin paljon, niin mä poitetaan itselleni niin tilaa ennen tähän. Nollasta ykköseen ja ylempi käyrä, niin oli se, niin kumpi se oli se ylempi? Ylempi käyrä oli se juurifunktio. Eli juuri x. Toiseen miinus sitten se alempi tilavuus pi kertaa integraali mistä mihin ja alempi käyrä oli se x toiseen ja se korotetaan toiseen. Ja tässä sitten periaatteessa voi yhdistää, että jos haluaa, mutta piin yhteiseksi tekijäksi samaa integroimisrajaa nollasta yköiseen, ylempi funktio toiseen, miinus alempi funktio toiseen. Pystyy silleen yhdistää sen, mutta ei ylempi miinus alempi kokonaan toiseen, että siinä tulee ongelmia sitten. Ja sen tämän laskimeen. Ei olisi kyllä hirveän vaikeita funktioita. Tuolta tulisi pelkkä x ja niin poispäin, mutta no. Kolme pi per 10. No, kolme kymmenesosaa.